Simen Ladja Junior Kaiser, annetaanpa raikuvat aplodit. Ja tästä alkaakin sitten hurja matka ympäri maailmanpyörän kehää siellä 26 metrin korkeudessa. Artistimme Ladja Junior Kaiser, annetaan lähtöaplodit. Sitten saavutettu maailmanpyörän kehän puoliväli ja aika antaa pienet väliaplodit. Ja näin siellä hyppää sitten maailmanpyörän vaunun kyytiin myös toinen artistimme. Hän on Victor Senior Kaiser. Annetaan Victorillekin aplodit. Ja näin se onnistuivat asiakkaat Ladja Junior Kaiser. Annetaan hänelle oikein kunnon aplodit. Ja näin on päästy kävelemään koko maailmanpyörän kehää ympäri siellä 26 metrin korkeudessa. Ja näin sitten vaihdetaan artistia seuraavana sinne suuntaa Victor Kaiser. Ja näin on sitten lepotauko paikallaan. Annetaan aplodit tästä upeasta suorituksesta. Eikä siinä vielä kaikki. Nyt kannattaa seurata tarkasti, mitä siellä ylhäällä oikein seuraavaksi tapahtuu. Ja näinhän siellä onnistuu sitten myöskin tuolin päällä seisominen hienosti. Annetaan jälleen aplodit. Ja näin sitten laitetaan taas tasapainotanko jakoon. Siirretään vastuu seuraavalle artistille. Siellä siis Ladja Junior Kaiser. Edessä on loppuhuipennus ja tätä loppuhuipennusta varten sitten artistimme laskeutuu yhden vaunuvälin tuonne alemmaksi. Sataan, mitä siellä sitten seuraavana oikein tapahtuukaan. Tää siltä, että loppuhuipennus siirtyy siis Victorille, eli puikoissa nyt Victor Kaiser. Ja siellä sitten Victor laskeutuu yhden vaunuvälin tuonne alemmaksi maailmanpyörän kehällä. Thank you.
joulupinosta varten sitten artistimme ottaa siellä esille hieman rekvisiittaa. Sieltähän löytyisi musta huppu sekä mustat silmälaput. Ja näitä silmälappuja Viktor siellä näyttää teille, hyvä yleisö, että niistä ei tosiaankaan näe mitään läpi. Laput siis silmille ja sitten vedetään vielä varmistukseksi huppu päähän. Ja näin ollen tulemme sitten näkemään loppuhuipennuksena sokkona kävelyä maailmanpyörän kehällä. Ja kuten tuosta hupusta näette, siellä korkeuksessa tuulee melkoisesti ja se ei ainakaan yhtään helpota tätä jo valmiiksi vaativaa ja vaarallista ohjelmanumeroa. Näin alkaa kävely siellä maailmanpyörän kehällä. Annetaan Viktorille kunnon kannustusaplodit! Onnistuu kovasta tuulesta huolimatta tämä sokkona kävely. Annetaan sen kunniaksi oikein kuuluvat aplodit. Ja näin peruutellaan vielä turvallisesti sinne katolle takaisin. Otetaan sitten huppu pois päästä ja lavu pois silmiltä. Siellä korkeuksessa siis artistimme Viktor Kaiser, Ladja Junior Kaiser sekä avustajana Siberian Karhu. Annetaan heille kaikille upeat aplodit tästä suorituksesta. Artistimme laskeutuvat vielä sieltä korkeuksista kiittämään teitä. Hyvää yleisöä, sen jälkeen sitten turva-alue poistetaan ja kaikki Tivolin laitteet ne käynnistyvät taas. Tivolin Sarjolahan palvelee teitä tänään tuonne kello 20 saakka. Vielä siis vajaat pari tuntia aikaa nauttia meidän Tivolin huveista. Ja seuraava päivän erikoisohjelma, sehän nähdään sitten vajaan tunnin kuluttua, eli kello 19.00. Silloin vuorossa koko perheen nukketeatteriesitys, ja sen tulee suorittamaan näiden artistien isä, Ladja Senior Kaiser. Seuraavaan artistien viimeisiä taidon näytteitä siellä maailmanpyörän kehällä. Ja näin saadaan turvallisesti päätökseen tämä ohjelma. Siellä siis Ladja Junior sekä Viktor Kaiser. Annetaan raikuvat aplodit!